Terve, mitä kuuluu? Olet selvästi kehittynyt ylöspäin. Oletteko te Agumon vai kuka te olette? En minä kyllä. Aha, no se on kiintoisaa. Ja minäpä lyön sinua. Hyökkäykseen. Mitäs tuohon sanoo? Ei tuntunut missään. Oi ei. Ai. Ylös. Oh, olet vahvempi kuin minä. Ei se haittaa. Saat turpaa silti. Tuosta. Anna tulla. Ai, mä saan löydä lisää. Otanpa tästä vielä lisää. Sinä olet heikko. Minä olen vahva. No joo, tosi vahva oot. Minä hyökkään sun kimppua uudestaan. Ota tuosta. Oi. Saanko mä vielä hyökätä? Ei sitten. Ole hiljaa. Oi. Miksi sinä noin teit? Minä tuohan sinut. Minä laitan itselleni double power. Thank you. Mitä? Hyökkäykseen! Dead, you will be dead. Oh yeah. Yksi alhaalla, kaksi vielä hakkaamatta. Terve, mitäs Dyrannomonille laitetaan? En minä kyllä. Mitä? Miksi olette noin suuri, herra Dyrannomon? Ai, tuo kyllä sattui kovasti. No täytyy laittaa hieman power chargea, jos sopii. Kyllä se sopii, minä odotan tässä. Kiitoksia. Ja nyt minä tapaan sinut. Minut? Miksi? Miksi sinä teit sen? Ei tuo kyllä tuntunut missään. Jaa, no sehän on kiitosaa. Ai, oi. Tuo tuntui. Mutta minä olen silti yllättävän parempi. Joo, niin, kyllä juuri niin. Katso nyt minun voimaani, et pärjää minulle. Ai jaa, katoppa minun häntää. Hopla! Noin on hyvä. Ei noin saa tehdä. Minä tämän... Ei saa. Saapa. Oi, normal strength. Tarvitsen double power. Double power. Ja hopla. Ai. Ylös. Voi erämää. Tervitsen power chargea. Laitoinko mä? Kyllä laitoin oikein. Kiitos. Pelkäsin, että laitoin sen vähän. Ei tehonnut minua. Mitä? Eikö? Ei. Ja mitäs se nyt meinaa? Miksi sinä käyt minun kimppuuni noin? Siksi se. Minä annan sulle häntää. Mitäs mä laitan lisää tätä? Tuleeko vielä parempi voima? Kokeillaan. Hyökkäykseen. Mitäs sanot tuohon? Oi, se on voimakkaampi. Oi! Nyt sinä kuolet. Älä kuole. Oi, ei kuolassa. Se ei hyväksi olisi se. Jok. Typerä apina. Ape. Nyt Chris. Tehdään se. Okei.
Kriis! Blade Garurumon, luulisin. Ja pam. Kuole. Hyvä. Kuole, kuole. Mitä? Moi, näin sinisen, näin keltaisen talon sininen talle, eiköhän. Ai, miksi sinä noin teit? Lyöminen on hyvin julmaa. Älä lyön, ei, älä, ei, ai. Nyt minua suututtaa. Mitäs täällä on? Wind damage, thunder damage. Tuskin nuo sinun tehoa. Mä tein uudestaan tämän. Nyt saat maksaa sinun tyhmästä naamastasi. Joo. Kukkuu. Minä olen Garurumon. Kuole. Jos, ei, mitä? Mitä? Ei kuole. Terve. Mitäs kuuluu? Ollaanko me ennen nähty? Voi joku. Todella surkea tapaus. Ja lyön sinua. Vielä ehkä yksi isku. Ja sinä olet mennyttä. Oi. Miksi noin teit? Älä tapaa minua. Ihan sama, hyökätään. Voi pylly. Älä tapaa minua. Moi. Saanko mäkin tapella? Hyvä on. Minä aion... Airblast. Airblast. Mitä? Se kuoli. Oh, minä voitin. Tein kaiken aivan yksin. Olet melko hyvä. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Rimpuja. Se oli melkoinen onorapaleavalavonopatli. Ahaa, selvä Rimpula. Otapas tämä tästä. Oh, minä sain seirupatti, puhti, silveri, urtiketin. You will need them in battles ahead. Ne ovat tärkeitä tavaroita. Älä luovu niistä. Kiitos. Ole hyvä. Sallen kesusaku leader in salt sector next. You will have long ways ahead, but you can do it. Good luck. Thanks, bitch, boy. Use the gondola at East Station to get to South Sector. That gondola is pretty fast. Mitä Tiitu? Tiitu sisään. Tiitu. That gondola is your... Aha, kiitos tiedosta. Moi. Sinä olet. Oho. Hei, Rimpula. Tämä on iso, todella iso. Mikä on iso? Älä tuosta tänne. Mitä on ylhäällä? Miksi sinä olet niin kovassa kiireessä? Onnekas hiiri saapui. Mikä onnekas hiiri? Etkö sinä tiedä? Hän on loistava häksibokseri. Hän osaa haksata any-programmia. Oh, okei. Minä olen iso fani. Mä haluan tavata hänet.
Tämä on kuulutus kaikille, jotka pelaavat Digimon Online. Me menemme Vivili Under, me menemme hätätila juttuun yksi. Tämän vuoksi sinä et pääse Digimon, eikö siis ihmisten maailmaan, eikö siis oikean elämän, eikö siis oikean maailmaan, mutta sinua ei sakoteta tästä ajasta. Minä toistan, kaikki saa pelata ilmaiseksi. Mitä Tiitu duunaa? Tiitu, mihin sinä, nytkö sinä oot jo menossa? Anta sinua joka paikkaan kivire. Terve menoa. Kuulitko sinä tuon? Minä olin varma, että onnekas hiiri teki jotain tämän homman kanssa, eikö siis niin? Mies, minä en voi kestää sitä. Minä aion etsiä onnekkaan hiiren. Tackly Maus. Hei, Teddy. Jaa. Teddy, älä mene, Teddy. Hän lähti. Hän on aina tuollainen, kun hän innostuu. Teddy, älä mene. Teddy. Jaa, ihan sama. Mennäkäs. Nyt minä tiedän. Kyllä. Teddy Bear, mihin olet menossa, Teddy? Teddy, sinä olet minun paras ystäväni, et voi jättää minua näin. Teddy. Oi, miten tässä näin kävi? Moi! Mitä vitsiä? No niinpä tietenkin. Torju. Oi. Orähmä. Insemon hyökkää. Minä olen mahtava Insemon sama. Eikö siis pelkkä Insemon? Onsemon sama. Onsemon sama. Ole hiljaa. Onsemon sama. Sama. Onsemon sama. On sama. Kiitos. Kassimon. Mitä? Ei kisamon. Kisamon. Haa. Minä en ole mikään kasimon. Minä olen kisamon. Kuinka uskallet? Se koittaa meitä toisiin. En minä tiedä. Minä pois. Oi. Miksi? Oi. Ei noin saa tehdä minua. Tuo on tosi ilkaasti tehty. Jaa. Mitä? Mi. Ei noin saa tehdä kuulla, kun se on tosi ilkaasti tehty, kun jälkeen tommoinen on tässä. Voi hyvät hyssyket ja pyssyket. Miksi noin teit? Oi. Kaaduin tähän ja kipiää kävi. Ensimmäisenä. Kyllä. Oo, terve, mitä sulle kuuluu? Mitä mun pitäis tehdä? Mulla on treffit just nyt. Mutta on mukavaa pelata pelejä. Ei kiinnosta. Ei, älä mene. Kukas täällä on johdossa? Missä kaikki on? Pip pip, Power System Reboot. Wah? Mitä? I am the operating system of Deeper Gravisions Gondola. The tool of the Gondola unit of works with the children. A condensed razor with a blue card is required. This is one board from blue card possesses the level of the name from the river. I see. Digimon born from the blue card. I think that's Gilmon. I should go ask Gilmon in the city. But I already have Gilmon. What the fuck is this?